siinä hotellissa, missä me olimme, niin siellä oli kuninkaallinen kuningasperheestä. Yksi prinsessa oli siellä vierailemassa, vietti joulujuhlia tai se oli, en tiedä miten paljon ne viettää niitä juhlia, mutta ne olivat ainakin siellä. Ja siellä oli tosi paljon turvallisuusmiehiä ja turvamiehiä. Armeija oli paikalla ja sotalaivoja oli edustalla. Ja sitten yhtäkkiä näkyy niin kuin horisontilla kaukana merellä ne valkoinen viiva. Ja me huomasimme tietysti, että ne turvamiehet ja sotilaat kattelivat sitä, että siellä oli jotain oli niin kuin tapahtumassa. Ja sitten yhtäkkiä siellä oli yksi laiva oli tulossa rantaan. Ja yhtäkkiä se laiva, niillä oli tosi vaikeaa päästä niin kuin rantaan. Ja vesi virtasi niin kuin ulospäin. Ja sitten yhtäkkiä vaan niin kuin se vesi niin kuin lähti niin kuin rannasta. Pari kilometriä varmaan oli. Niin kuin. Ja yksi lapsi siitä kuningasperheestä oli ajelemassa moottori tai tuommoisella skootterilla, vesiskootterilla. Ja se jäi yhtäkkiä niin kuin pohjaan. Ja ne turvamiehet juoksivat hakemaan häntä sieltä. No jotenkin rupesi tuntumaan siltä, että tämä ei ole nyt niin kuin ihan ok, että nyt lähdetään täältä. Ja sitten lähdettiin avovaimon ja lasten kanssa käppäilemään pois sieltä rannasta. Ja sitten yhtäkkiä vaan kuului ihan kauhea rysäys. Porukka huusi, tai ihmiset huusivat. Ja sitten tämä aalto niin kuin tuli. Tämä lieju. Se oli tämmöinen liejuaalto. Siinä sitten, tämän jälkeen mä en nähnyt avovaimoa ja lapset. Me tulimme niinku. Ja no sitten oli ihan täys hässäkkä. Ja mä jäin sen aallon niinku uhriksi. Ja sitten mä muistan, että mä olin jonkun tiilimuurin. Tiilimuuri tuli vastaan. Ja siellä oli paljon porukkaa. Meitä oli niinku monta just siinä. Ja sitten yhtäkkiä se tiilimuuri hajosi. Ja sitten sit oli tämä pesukonejuttu, että mä pyörin jossain. Ja sitten mä jäin kiinni johonkin. Luultavasti sähkö. Siellä oli joku kaatunut sähkö, pylvä sähkötolppa. Siihen mä jäin. Ja no mä luulen, että tähän mä kuolen, niin kun tästä ei voi selviä. Mä en voi selviä tästä. Mutta jotenkin mä jotenkin vedin sen jalan pois siitä, vaikka se oli aika reilusti kiinni, mutta mä sain sen niin kun pois vedettyä. Mä tunsinkin, että jotain meni rikki jalassa, mutta mä vedin vaan. Ja sitten jossain vaiheessa mä tiesin, että tähän mä nyt kuolen. Nyt mä vedän niinku, mä en jaksa niinku pitää henkeä enää, niin mä vedin niinku vettä keuhkoon ja tunsin, että tuommoinen lämmin olo vaan. Ja sitten yhtäkkiä mä olin pinnassa. Siinä vaiheessa mä tiesin, että avovaimo ja lapset eivät selvinneet, jotenkin se oli selvä juttu heti. Sitten mä löysin yhden palmun ja jäin siihen roikkumaan ja silloin aalto oli niin kuin mennyt ja sitten se tuli takaisin. Ja se oli samalla tavalla, silloin tuli kaikenlaista vastaan, niin kuin autoja ja pieniä taloja. Ja siinä mä odotin jonkun hetken, tai en mä tiedä miten pitkään, mutta jalasta valui aika lailla vertaa ja sitten mä lähdin käppäilemään. Siellä oli joku auttoi mua kyllä. Muistikuva on, että minut oli
minut kannettiin jonnekin metsään. Vähän niin kuin toista aaltoa niin kuin turvin, mutta verta valui niin paljon, että minut kannettiin takaisin ja laitettiin johonkin pakettiautoon ja vietiin jonnekin, missä joku lääkäri ompeli nämä haavat jalassa kiinni. Ja sitten minut vietiin Phuketiin tiputuksessa. Mulla oli niinku tiputuspullo kädessä ja yritin niinku pitää sitä ylhäällä. Sitten kun tultiin Phuketiin, niin siellä oli hirveä meininki siellä sairaalassa. Se oli moderni sairaala. Siellä oli amerikkalainen TV-yhtiö, joka heti tuli vastaan, kun minut vietiin sisään pyörätuolissa. Mä muistan yksi toimittajanainen, joka tuli heti niinku kysymään, että saanko tehdä haastattelun sun kanssa. Se oli ihan tommonen kummallinen tilanne. En suostunut siihen, mutta mä tiedän, että tuttavat Ahvenanmaalla olivat nähneet sen. Se oli tää CNN, joka oli siellä. Ja he olivat nähneet minut. Mutta silloin siellä mä sain mahdollisuuden soittaa niin kuin kotiin. Mutta mä en muistanut puhelinnumeroa. Ja mulla ei ollut niinku mitään, mulla oli kalsarit ja teepaita päällä. Mut sit jollain, mä yritin niinku muistaa niinku puhelinnumeroa, mut sit jotenkin se tärppäs. Ne yrittivät soittaa sieltä, siellä oli joku, joka auttoi siinä. Yrittiin muutaman kerran ja sitten yhtäkkiä mä sain niinku yhteyden Suomeen. No silloin ne tietysti saivat tietää, että mä olin elossa. Mutta se oli kyllä aika hirveätä. Sitten minut vietiin lentokentälle ja siinä oli sitten Finnairin kone lähdössä. Ja tulimme Helsinkiin Vantaalle. Sitten mä jouduin sairaalaan. Sairaalan olin eristyksissä siinä muutaman. Ja kunnes kaikki selvisi, että mulla ei ole sen pahempaa kuin kolera. Kolera taisi olla, mutta se oli niinku tämmöinen haavakolera, ettei sen pahempaa. Sitten mä olin sairaalassa muutaman, tai ehkä viikon. Pääsin kotiin käymään, kotona käymään. Mut kävin kyllä sairaalassa aina. Olin siellä niinku päivällä. Ja sitten mä kävin kotona nukkumassa ja sitten hyvät kaverit tulivat syömään aamiaista mun kanssa ja sitten veivät taas sairaalaan ja olin siellä. Se oli aika aikaisessa vaiheessa. Poika löydettiin melkein heti. Se oli tommonen vaalea pikkuviikinki, että siniset silmät, niin että se oli ihan ensimmäisiä, niin silloin siellä oli kaikki ministerit ja piispat ja siellä oli. Ja sitten tuli, niin siellä oli kaikki nämä vastassa ja sitten kun ne kysyivät, että kuka on niinku tulossa, niin se oli tommonen 3-vuotias pikkupoika. Helmikuussa puolessa välissä avunvaimo tuli. Mut tyttö vasta. Mä olin melkein varmakin, että häntä ei löydetä, koska se oli tommonen tumma, vähän, se näytti vähän ihan taimalaiselta pikkutytöltä, niin mä ajattelin, että häntä ei varmaan löydetä, mutta hänet löydettiin. Ja
Hän tuli vapun jälkeen toukokuussa.